Joo. Ja pitua ei varmaan. Ihan hirveä, joo. Samuli Vuorisalo, uusi vuosi ja uudet kujet. Miten on lähtenyt vuosi 2014 käyntiin? Ihan kivasti on lähtenyt, että talvi on vaan ollut hiukan heikko. Että tänään täällä Saukkolassa päästään vasta ensimmäistä kertaa ajamaan piikeillä. Että asfaltilla käytiin tuossa uuden vuoden päivänä ajamassa ja sitäkään en muista, että koskaan olisi aiemmin sillä lailla käyty. Että onneksi se talvi nyt tuli ja päästään tällä viikolla nyt muutama päivä ajamaan. Ja sitten tuonne Lappiin kun ajetaan Rovaniemelle, niin siellä päästään sitten vielä pari päivää ajamaan. Niin se nyt ihan hyvä tuli. Viime kaudella rallin SM-sarjassa SM3-luokassa hopeeta. Nähdäänkö mies taas samassa luokassa viivalla? Kyllä, joo, se olisi tarkoitus, että ihan samalla kalustolla ja samalla suunnitelmalla lähdetään. Ja tässä sarjaa nyt näillä näkymin ainakin lähdetään kiertämään. Siihen ollaan ilmoittauduttu. Ihan samat kujet. Viime vuonna oli ensimmäinen kerta tunturissa ja silloin vähän ulosajo varjosti kisaa. Onko nyt helpompi lähteä toista kertaa sinne ajamaan? No kyllä varmaan joo, että kun katselen tuota karttaakin, niin reitti on ihan täysin samanlainen. Että sillä on jo hiukan tuttu ja vähän voi jotain muistaakin jopa. Mutta joo, tosiaan vähän suistuttiin viime vuonna, että nyt täytyy koittaa ottaa hiukan enemmän järkiä ja intoa pois. Et se on kumminkin niin pitkä kisa ja siellä voi tapahtua mitä vaan. Että täytyy koittaa järkevästi ajella. Toki tietenkin kovaa ja ihan sinne kärjen tuntumaan ja lähdetään ajelemaan. Niin, mitkä sulla on tavoitteet siihen kisaan? Viime vuonna kuitenkin sarja hopea mitalli, joten varmaan kärkikolmikko on jonkinlainen tavoite. Kyllä joo, koska se rupesi olemaan toi kyyti kumminkin sitten jo loppukaudesta aika hyvää, niin ja oltiin siellä kärjen tuntumassa ihan siitä lähdetään jatkamaan, mihin viime vuonna lopulla jäätiin, että kyllä ihan tavoitteet on just sinne podiumsijoille. Tänään oltiin täällä Saukkola erikoiskokeilla testaamassa. Miltä auto tuntui? Oliko yhtään opettelua? Joo, ihan hyvältä tuntuisi kyllä. Et hiukan ollaan pieniä muutoksia tehty pyörän kulmiin ja ne kyllä nyt ainakin osoittautuisi ihan hyviksi. Et uskon, että en ainakaan nyt tämän testin perusteella lähtisi muuttamaan mitään. Että katsotaan huomenna ja sitten vielä ensi viikolla, jos on jotain tarpeellista säätää. Loppuun vielä, mitkä on niin päällimmäiset fiilikset, kun mietitään reilu viikon päästä alkavaa tunturin osakilpailua? No joo, ihan mahtavat fiilikset. Että on taas nyt vähän aikaa, kun on viimeksi päässyt kilpaa ajamaan ihan tosissaan. Ja kumminkin jäi hyvä vuosi takana, niin ihan tosi hyvällä mielin lähdetään taas tähän tulemaan. Kumminkin ihan kiva nähdä uusia naamoja sarjassa ja kova taso siellä taas, niin ihan varmasti käydään tosi kovat kamppailut joka kisassa.